Tammikuun 4. päivänä kuluvaa vuotta täällä Kraankullassa asuvan William Nurmisen perheen arki suistui kerta kaikkiaan raiteiltaan. Heräsin aamulla siihen, kun vaimoni tuli järkyttyneenä hakemaan minua tenniskentältä. Mitä oikein oli tapahtunut? Talon eteen oli ilmestynyt ruma, vanhanmallinen BMW julkisivuamme pilaamaan. En edes tiennyt, että täällä on noin vanhoja autoja. Soitin siltä istumalta lakimiehelleni, joka vaati kaupunkia siirtämään sen pois. Vaatimuksiini suhtauduttiin välinpitämättömästi. Uskomatonta. Vaimoni ei ole enää entisensä tapahtuman jälkeen. En ymmärrä, mitä tällaista voi tapahtua. Hyvät katsojat, näin meitä rikkaita yhteiskuntamme tukipilareita viedään taas kuin sikaa narussa. Minä olen Christopher Barilon ja tämä on Christopherilla on asiaa. Nelosella tiistaisin kello 21. Nelonen. Jotain tosi äveriästä.